Nyt mennään seuraavaksi sellainen harjoitus, että mennään vasen käännös ja vaihtoaskel ja siitä uudestaan vasempaan käännökseen. Okei, ootko valmis? Olen. Olen, hyvä. Mennään taas neljällä ympäri. Lähdetään vasempaan käännökseen. Lähdet vasemmalla eteenpäin ja lähtee. 1, 2, 3. Oikea taakse, vasen eteen, oikea. Stop. Nyt mennään vaihtoaskel. Mennään 3 vaihtoaskelta. Anteeksi, 2. Mitä mä selitän? Vasen lähtee. 1, 2, 3. 2, 2, 3. Stop. Nyt päästään taas siihen vasempaan käännökseen, kun meillä on vasen jalka vapaa. Lähtee neljällä ympäri. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Vaihtoaskel. 1, 2, 3. 2, 2, 3. Vasen käännös. Ja näin pienessä oikea taakse. Mutta näin pienessä salissa on muuten tosi vaikea kääntyä vasemmalle. Kyllä. Koska vasenta käännöstä, kun tanssitaan, niin olisi kiva, että olisi vähän enempi lääniä. Eli nyt tämä. Nyt lähdetään koittaa. Ihan kaksista. Kokeillaan ihan kaksista. Mä voisin tietysti näyttää vielä naisten askeleita. Ai anteeksi, joo, menenkin tänne sivuun. Käykös näin? Hyvä. Eli jos mä tuun perä edellä taas, mä lähden siis oikealla jalalla ja mä menen neljällä ympäri ja lähtee 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4. Mä lähden oikealla jalalla taaksepäin, vaihtoaskel, toinen ja uudestaan vasen käännös, toinen, kolmas, älä naura siellä, ja oikee, ja vasen, ja vielä lähtee toinen, kolmas, neljäs. Hyvä. Siinä oli naisten askel. Se oli tosi hieno. Eikö? Nyt me mennään Mikankaan yhdessä koos. Eli vasen käännös neljällä ja 2 vaihtoaskelta ja uudestaan vasempaan käännöksen. Olen valmis. Hyvä. Ja mennään. Selvä. Otetaan vähän ylemmäs. Luulen pitse, mitäs mä oon noin. Niin. Joo, hyvä. Ja lähtee. Siellä lähdet vasemman, daami oikealla. Ja. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4. Ja vaihtoaskel 1 ja 2. Uudestaan vasen käännös 1, 2, 3, 4. Vaihtoaskel 1 ja 2. Ja 1 ja 2 ja 3 ja 4. Ja vaihtoaskel 1 ja 2. Hienosti liirasit. Eiks niin? Joo. Tässä piti vähän kaartaa. Joo, mä huomasin. Niin, mutta niin kuin sä hommasit, niin se oli aika hienosti. Eli siinä oli harjoitus, vasen käännös ja vaihtoaskel. Sitä kannattaa kotona harjoitella aika pitkään, ennen kuin yhdistetään sitten oikea ja vasen käännös.